world, there could be a general sense of discontent, like wanting more out of life. Tuntuu, että tässä elämässä usein tahdomme enemmän aina elämää. Like going through the motions of the day, and sometimes feeling bored or monotonous, or this little niggling thing inside you that says there must be more to all of this. Päivittäin voin tuntea tylsyyttä. Ajatellen tuntien, että pitää olla jotain, mikä on enemmän mitä minulla on. Yeah. And in this movie, of course, he was successful. He had a career as a broadcaster, then as a congressman, and a family man, and you could play it out in this world. Tässä elokuvassa hän oli menestyksekäs, hän oli perhe, hän oli poliitikko. Ja sen voi näyttää tässä maailmassa. But somewhere deep inside, you know that that's not all this is. Mutta jossain sydämen sisällä tietää, että tämä ei ole kaikki, mikä on. Even when you seem to be able to function in the world in various ways, whatever job or roles that you've learned. Vaikka kaikki tuntuu toimivan maailmassa, missä vaan roolissa olet tottunut elämään. There's just so much more. On niin paljon enemmän. And it's all of these layers of concepts that produce this experience that we call the world. Ja nämä kaikki tasot tuovat meille yhteisen kokemuksen maailmasta. When we watch a movie like this, you can see it's a motion picture. Kun katsoo tällaisen elokuvan, se on liikkuva kuva. Like a movie picture. Liikkuva kuva. And everything we experience in this world is really a motion picture of our beliefs. Ja kaikki, mitä me koemme tässä maailmassa, on oikeasti liikkuva kuva siitä, mitä uskomme. And all that's left is this judge inside that likes certain things or says this is a good day and this is a bad day. Se, mikä on jäljellä, on tämän tuomarin sisällämme, joka sanoo, mikä on hyvä päivä, mikä on huono päivä. Not seeing that everything that we experience is all the result of our beliefs. Se ei näe, että kaikki se, mitä koemme, on summa uskomuksistamme. So sometimes you need something striking, like Evan had something very striking. You need something very striking to kind of alert you that there's more than your daily life. Joskus tarvitsemme vahvan herätyksen siitä, että on jotain muutakin kuin vain arkinen päiväsi. Jesus was teaching us the kingdom is not of this world. Jeesus opetti meille, että valtakunta ei ole tästä maailmasta. He wasn't actually teaching you to become a better person. Hän ei opettanut teitä olemaan parempi ihminen. There's much debate in this world of what that even means. On paljon riideltävää siitä, että tässä maailmassa, että miten tämä oikeasti tarkoittaa. Because it's possible to seem to have success in this world in material possessions and yet have a very cold heart or a very jealous heart. Koska voi olla mahdollista olla hyvin menestyksekäs, omistaa paljon ja silti omata kylmän tai kateellisen sydämen. So it's the willingness to take the steps of listening and following even when you can't see where this is heading in form. Joten se on tahto kuunnella, seurata, vaikka ei tiedä, mihin muotoon tämä vie. And that's been the experience in our lives. Ja se on ollut meidän kokemuksemme meidän elämässä. To keep the faith over and over and over. Pitää uskoa kerta toisensa jälkeen. As you watch the scenes of the world. Kun katsomme maailmanlaisen. Perhaps you had the death of a loved one. Ehkä lähimmäisiä on voinut kuolla. You had such sadness and grief that come up into your awareness. Ja ne on valtavaa surua ja menetyksen tunnetta, jotka nousee pinnalle tietoisuudessa. Perhaps it's being diagnosed with an illness. Tai joku on voinut tulla diagnosoiduksi vakavasta sairaudesta. Or a terminal illness. Tai
kuolemaan johtavasta sairaudesta. It shakes you up. Se saa meidät rapisemaan, Say, what's it all about? kysymään, mistä tässä on kaikesta kyse. What is the purpose of all this? Mikä on tämän kaiken tarkoitus? Or any type of tragedy. Kaikenlaista tragediaa varten, That shakes you up a bit, that makes you question. joka saa teidät kyseenalaistamaan, herättää sinut. Yeah. It shakes you out of just this going day by day and kind of playing along with the world. Herättää sinut arjesta ja siitä monotonisesta, jokapäiväisestä. Yeah. So that's really what we would like to spend the remainder of this time talking to you about. Tästä aiheesta tahtoisimme puhua jäljellä olevalla ajalla teidän kanssanne. And hearing from you. Ja kuulla teiltä. What is it in your heart that's trying to speak, that's trying to call out? Mikä on teidän sydämellä, joka tahtoo puhua, joka tahtoo kutsua, kertoa, That's calling out for help. joka pyytää apua. Because it's important to pay attention. On tärkeää kiinnittää huomiota tähän. What David was just saying about the feeling of not content, not being content, no matter. Se, mitä David puhui siitä, että ei tunne, että on täysin. Is the feeling of missing, something missing, is the missing part is God. Se puuttuva osa on Jumala. So what we were really here to say is, you don't search no more. Se, mitä täällä tahdon sanoa, on, että ei tarvitse etsiä enää. And you can be a finder now. Voitte olla löytäjä nyt. And what you can find right now is the purpose. Ja se, mitä voitte löytää nyt, on tarkoitus. And that let it form to be whatever they are, being guided. Ja antaa muodon olla, mitä ikinä se on, mikä on johdatettu. So when I heard the voice that I mentioned earlier, Joten kun minä kuulin sen äänen, jonka mainitsin aikaisemmin, the voice was actually saying, wait, se ääni oikeastaan sanoi minulle odota, because I was too preoccupied in my mind with searching. koska olin niin kiireellinen ja vietin kaiken aikani etsimiseen. I want to search for the answers myself, Tahdon löytää vastaukset itse, making plans myself, tehdä suunnitelmat itse, finding out what is missing myself. löytää mikä puuttuu minulta. And the Spirit is saying, I will give you what it takes. Henki sanoi, että annan sinulle se, minkä tarvitset. And it's time for you to accept and say yes. Ja siitä on nyt aikasi ottaa tämän vastaan ja sanoa kyllä. And when I stopped, Ja kun pysähtyin, the course came to my life. kurssi tuli elämääni, David came to my life. David tuli elämääni. It was really for my mind to be able to see, what I was waiting is to be able to see an example. Se mikä se oli, että mieleni piti vain nähdä, että mikä on tämä esimerkki. That it's possible to find, On mahdollista löytää, but we have to put the purpose up front. mutta meidän pitää laittaa syy edelle. So we just want to be here as an example. Joten tahdomme vain olla täällä esimerkkinä. That when we let go of what it looks like, Että kun päästimme irti siitä, miltä näyttää, what it looks like, we find joy and happiness. When we let go of the form, we find joy and kun happiness. päästämme muodon löydämme ilon. So please, if you have any questions or comments or topics you want to discuss now, let us know. Joten jos teillä on mitään aiheita tai kysymyksiä, voitte puhua nyt. I felt that's exactly what happened in my life. It was after 10 years of university, it was stop. It was like the Spirit was saying, stop with the education, stop. Juuri tämä tapahtui minun elämässäni 10 opiskeluvuoden jälkeen. Pyhä Henki sanoi, pysähdy. Stop with the career. Pysähdy ammatissasi. Stop with the achieving. Pysähdy siinä menestyksessä tai yrittämisessä. Yeah. Stop with the striving. Pysähdy pyrkimyksessä. Yeah. It was like the Spirit was saying, you're going to need this full attention. I need your full attention for what is coming. Henki sanoi,
Tarvitsen täydellisen läsnäolesi sille, mikä on tuleva. And I was like, what is coming? Ja mä Tell me, what is so important? ajattelin, mikä on tulossa, mikä on niin tärkeää. Because I was asking for the form, Koska pysyin muotoa. asking for like a prophecy or show me. I have to see what it looks like first before. Tahdon nähdä, miltä kaikki näyttää ensin, kun pysähdyn. And God was like, stop with this prophecy stuff. Ja Jumala sanoi, pysähdy ton profetian kanssa. Come to attention. Ole läsnä. You need your full energy in order to stop judging, Sinä tarvitset kaikki energiasi, jotta voit lopettaa tuomitsemisen, in order to stop planning, jotta voit lopettaa suunnittelun, in order to trust. jotta luottaisit You have to be at attention. You have to give your full attention. ja keskittyä täysin hengelle. And it's a crucial point, Tämä on tosi tärkeä kohta, because without that stopping, then things just seem to go on koska as they go on in the human experience. ilman tätä pysähdystä tuntuu, että kaikki vain tapahtuu niin kuin se tapahtuu ihmisen kokemuksessa. You have some preferences, some likes and dislikes. On joitakin asioita, joista pidämme, emme pidä. You may have some interests and hobbies. On mielenkiintoa tiettyihin harrastuksiin. You're just biding time on planet Earth. Vietä vain aikaa planeetalla. The body will grow old. Keho tulee vanhaksi. The body will die. Keho kuolee. Just playing it out. Esität vain. There has to be more than biding time on planet Earth. Pitää olla enemmän kuin käyttää aikaa planeetalla. There has to be much greater purpose. Pitää olla enemmän tarkoitusta. Why are we here? Miksi olemme täällä? And so it happens to people in different ways. Joten se tapahtuu ihmisille eri tavoilla. But somehow the Spirit has to get your attention. Mutta jotenkin hengen täytyy saada sinun huomiosi. It's like a wake-up call. Kuin herätys. Wake up, you're dreaming. You're sleeping and dreaming. Herra, olet unessa, nukut ja olet unessa. This is not your real life. Tämä ei ole oikea elämäsi. This is not what it's all about. Tämä ei ole se, mistä on oikeasti kysymys. Waiting for the end of another day and then another day starts in. Odottaen päivän loppua ja seuraavan päivän alkua.